Toivottavasti maistui. Oli tosi hyvää, vai mitä? Kiitos. Onks nyt maha täynnä, että jaksat fyssarin ja sit vielä sen jälkeen toimintaterapia? No katsotaan, saatko karkkia sit, jos oot ollut kiltisti. Hyvää päivää. Keitä te ootte, te reippaat tytöt? Piupali paupali, piupali paupali. Muistit sä Akin? Aki oli se, joka otti meitä ostaa sulle ne kuntoutusvälineet. Toivottavasti ne on toiminut hyvin. Joo, me ollaan just menossa fysioterapiaa. Mikä sattuma, mäkin käyn siellä. Mun jalat ei oikein tottele niin kuin pitäis. Tiedätkö, mitä me tarvitaan? Meidän pitää treenata ihan sikakovana ja näyttää meidän jalolle, kuka on kingi. Yes. Välillä pitää kans muistaa levätä. Joo. Alissa on viemässä mua huomenna ostoksille. Mä veikkaan, että siitä tulee semmoista kaupasta toiseen ravaamista, että pakko turvautuu pyörätuoliin. No, me nähdään varmaan sit sun kuntoutuksessa pian. Mä en malta odottaa. Joo, mullakin on tästä vähän työhommia. Tarvitsä apua? Millaista apua olisi tarjolla? Lähinnä tarkoitin noissa portaissa. Niin ei ole este, vaan hidaste. Mä en yleensä luovuta, kun mulla on jotain, mitä mä haluan saavuttaa. No, hyvä tietää. Moi moi. Hei! Muista kovat tsemppitreeneissä. Moikka. Mitä sun mielessä oikein liikkuu, kun annat Nikkisen nähdä meidän tytärtä? Anteeksi? No mä näin teidät sen kusipään seurassa Amandassa. Se nyt sattuu vaan kulkea siitä ohi. Anteeksi, vaan kulkee ohi. Enköhän mä saa itse arvioida, että kenen seura on taikalle hyväksi ja kenen ei. Mulla ei ole mitään sananvaltaa. Sä käsket mua pitämään Marianna kaukana taikasta ja sitten sä ilomieli kiikutat tytön sen roiston syliin. Okei, jos sen tää kidnappannut ketään. Haluatko listauksen, mitä kaikkea se on tehnyt? Vai onko se hurmunut sun pää jo ihan sekas? Lopeta! Mä oon sen fysioterapeutti, en mitään muuta. Ja mä ajattelen tässä vaan taikan parasta. No sen parasta ei oo se, että me kinataan täällä turhanpäiväisistä asioista. Hyvää päivänjatkoa. Siellä se Mulqvist heitteli yläfemmaan taikan kanssa ja Peppi hiitteli vieressä. On teilläkin kaudella kumma tarve sanoa lapsenne kaikista paskimpaa seuraa. Marianna ei oo mitään verrattuna Nikkiseen. Mitä säkin sitä puolustelet, vaikka totta jo eronnut? Mäkin pidin Peppiä ihan järjen naisena. Tajuasin pysyä erossa sitä Akista. No se mutsikin järjen nainen ja muistat, miten siinä kävi. Pistäis vaan se Jiri vauhtia, niin päästäis eroon sitä Nikkisestä ihan lopullisesti. Kato, siellä paha missä mainitaan. Taida käydä vaihtaa pari valittua sanaa ton jätkän kanssa. Ettei yhtään mitään. Saat vielä syytteen vammaisen pahoinpitelystä. Juha, mä sitä kerran möönsin. No, sitten hillitet itses. Kaunista aamua vaan herroille. Vähän olisi käytöstavoissa parantamisen varaa. Täpäs vaan rullailette menemään. Pidätte pään kiinni. Aivan. Yhtään ei huomaa, kuka teidät on kasvattanut. Alissa, vamonos. Kuulat. Pidä huolta, että on jätkäipä sen lähellekään mun tytärtä.